Hallo äijät, tänään me testataan uutta rämäpäätä nimeltä Verry. Mä en oikein tiedä tästä yhtään mitään, mutta nyt tässä on niinku paljon tää isku. Very nice to meet you, Sparkle. Onks tää niinku kuin hyvä pelata rämäpää? Tää mun ensi... Tää on täysin vissi. Tää rämäpää on täysin kädenkin. Ja tää on tunnin 2 huomata. Niin se on ihan ok. Tää iskettä on niin aluksi. Mä en tiedä mitä mä sanon tästä. Miten mä niinku superin? Katsotaan. Ei oikein oo mitään MPtä. Ainakaan tällä. Katsotaan. Vetäänkö tää nyt mitä tää? Oh, taste is disgrace. Noin kauan. Mikä mun mä en tiedä. Mä en tiedä. 3,5 ihan ei oo oikein mitään.